Teemu Suonen, kommentit ilaottelusta. No kyllä, siinä meille oltiin niin pelin päällä mielestäni ja tarjottiin jopa voittoa, mutta ei pystytty paikoista tekemään ja kaveri sai sitten vähän meidän virheistä rokotettua ja tänään ei jäänyt mitään käteen. Miten tästä eteenpäin? No nyt matkataan Turkuun ja huomenna palautellaan siellä ja torstaina uusi koitos ja sieltä 3 pistettä mukaan.